Mun nimi on Jaakko Rantala, mä oon Sekin toimitusjohtaja. Sekki on perustettu 3 taiteilijan voimin ikonisen Ateneumin luentosalissa. Meitä on perustettu vuonna 1935 ja siitä saakka meillä on ollut tosi tärkeää, että me kehitetään tätä yritystä, viedään eteenpäin aina seuraavalle sukupolvelle. Suomalaisen perheyrityksen arvot ja luovuus on ollut niitä juttuja, jotka on vienyt meitä läpi vuosikymmenten. Ilman Sekin luovuutta ja ammattitaitoa moni suomalainen menestystarina olisi ehkä jäänyt kertomatta. Me ollaan oltu luomassa ja kehittämässä ikonisia sinivalkoisia suomalaisia brändejä pidempään kuin yksikään muu toimisto tässä maassa. Meitä on just valittu vuoden viestintätoimistoksi, mikä on, kertoo siitä, että meillä on halua uudistua, me halutaan pysyä tässä markkinamuutoksessa jatkuvasti kiinni, mikä on tosi tärkeää meille. Me ollaan tosi ylpeitä siitä, että me pystytään tällä hetkellä työllistämään 130 alan huippuammattilaista. Muutamme maailmaa luovuudella ja kaikkien sekkiläisten voimin. Se, mikä meillä oikeasti kaikista tärkeintä on meidän ihmiset ja heidän ammattitaidon osaamisen avulla me luodaan arvoa meidän asiakkaille ja me luodaan arvoa tähän yhteiskuntaan.